195, eli 1200. Sekavälillä 15.57-15.59, 3 kevyen granaatin heittimen iskevää, suuntasektorilla 43.00-44.00, etäisyys 1000, iskevät yläaseman suojavarustuksiin. Tuuliakin näkyy tuolla. Suurasta iskettä ei voi. Heti pannaan tuosta 400 on tullut vesiä. Nyt lähti heittimellä. Nyt se laittaa lisää piippuun tuolla. Nyt lähti. Toinen Nyt iskemä. Oli varu, oli kirkas. Joo. Panu 47 Aarne, Vitosella. Kato iskemällä tuolla kylässä. Tyyne jallittaa tonne OP-poluristeyksen suuntaan. Nyt on 40 meidän välillä tasaan nytte. Näkyykö tuolla iskemäsuunnassa mitään? Mikä tuo suunta oli tuohon viime? Nyt täytyy ampua Tyyne. Kato yläaseman viereen, se iski. Panu. Hei, ottakaa suunta yläaseman viereen. Panu 5, Matti Panu. Olisiko toinen Tyyne ja toinen? Alatuman lähtö. Yksi pianoisheittimen lähtö alaasemalta. Sama aika, joo. Vittu, siitä tuli suutari. Ei, ja jätkä vaan karisti sen tuohon maahan. Perkele. Tyyne lotkautti. Jumalauta. Tossa lähe. Sampo tälle puolelle. Nyt tuli iskemä yläasemaa eteläpuolella. Ihan vieressä. 880 etäisyys. Kyllä. Ei ne saa sisälle osumaan taas. Kun ne noihin kohdalle. Ne on tullut sisälle. Ei nyt ainakaan sinä aikana kun minä olen tässä. Ile sanoi, että oli mennyt sisällekin äsken kun alkoi. Helmikuussa kun oltiin, niin silloin muuten meni jonnin verran. Menikö sitä kaikkea 5 vai 6 kappaletta sisälle? Nyt ampu Tyyne ala-asemalta. Ampu. Onko tonne Jalo 40, aikavälillä 16.02-16.09, yläasemalta 2 kevyen granaatin heittimen lähtöä, iskevät suuntasektorilla 49.50-53.00, etäisyys 1000-2000, sekä 3 raskaan granaatin heittimen lähtöä, iskevät suuntasektorilla 46.00-47.00, etäisyys 1000-1400. Hei, Kuso lähtee. Toinen lähtö. Kato, siinä ei oo sitä. No niin, Kuso lähtee. Paljon tuohon olisi etäisyyttä tuolla? 2500.
Hei, mihin se äskeinen vannukanona iskemään meni? Sama paikka, ihan sama paikka. Olemme peräkkäin sama paikka. Jotain 2800 niin etäisyys. Joo, vähän hei. Aika tarkasti. Valasta tuli punaiset. Ei se 2800 Selvä. etäisyys. 4-3. Ajassa 16.40. Kevyen granaatin iskemä suunnassa 5500. Etäisyys 1200. Toinen oli tossa, toinen. Viimeinen ei mielellään se siinä tuolla korjataan siinä alas. Täällä on vähän ahastumpi olla. Täällä ei mahdu väkiä. Niin, siinä välitasoitella ei mielellään sieltä, että alas vielä. Mä katson, niin tässä olisi jonkun... Panu, 4 seuranta kyllä 14. 4 seuranta Panu. Tulis nyt Defenderit, että tässä vähän ohjuksia menee. Onhan niitä noissa. Oliko ne aamu? Meidän raskimpiin. Se oli ataki ala-aseman kohde ja yläasemaa kohde ja näyttää hiljenevä tilanne, rauhoittuva. Tyyne on vielä tää tievartisen parissa. Onko? Just heti. No tuolta Siinä löytyy ukokin kiinni. ihan lelppamassa varmaan. Joo. Tämä oli tällainen atakki tällä kertaa. Shelterissä oltiin ja noin 15-20 minuuttia pojat oli shelterissä ja pohjanetti on edelleen käyttökiellossa vielä ja Kyllä. on 12-22. 20-92. Keputallinmäellä on Haltrakki parkissa ja Ihan Vilmin loppuus tähän lomio enää. niin mitä sä Lassi sanoit lomista? Jos katsot zoomat vaikka tänne ihan se